Tervetuloa aikamatkalle vuoteen 1791. Tuolloin saamelaiset ja Saamenmaa olivat eksoottisia ja tuntemattomia, kuten ne valitettavasti paljolti edelleen ovat. Tietoa yritettiin toki kerätä. Lapissa liikkui ulkomaisia tutkimusmatkailijoita ja kotimaisia, kuten Carl Linnaeus. Tiedon keruu tarttui paikallisiinkin, ja tästä kertoo Inrike Stininger 12. päivä toukokuuta 1791. Etusivun pikkuuutisessa kerrotaan tapahtumasta Inarin käräjillä 25. päivä helmikuuta. Siellä käräjärahvaan läsnä ollessa oli tuomarivirkaa hoitanut mies ojentanut kuninkaallisen tiedeakatemian hopeisen mitalin Johan Andersson morottajalle. Johan Andersson morottaja varmaankin kutsui itseään jollain saamenkielisellä nimellä, jota valitettavasti en tunne. Hän oli ansainnut tämän mitallinsa keräämällä seudun tuntureilta luonnon näytteitä, arvatenkin kasveja. Tästä kokoelmasta en ole löytänyt mitään enempää tietoa, vaikka morottaja on kylläkin jäänyt muilla toimillaan historiankirjoitukseen. Inarin käräjäpaikastakaan ei ole kuvaa, mutta Inarin vuonna 1760 valmistunut kirkko on edelleen olemassa.